Pokemon on yksi niistä pelisarjoista, joka on pysyvästi tuntunut jääneen sinne 90-luvulle. Teknologia ja myös fanit on kasvanut ihan hirvittävän paljon niistä ekoista Game Boyn pikseliseikkailusta. Mutta nykyisissä peleistä tuskin huomaa mitään eroa. Tavallaan se on ihan ymmärrettävää, kun onhan sille syynsä, miksi Pokemon on koko viihdeteollisuuden arvokkain brändi. Tietty uudempi teknologia mahdollisti sen, ettei Pokemonista nauttiminen vaatinut enää niin paljon mielikuvitusta, kun näistä myröistä alkoi saada jotain selvääkin. Ja luojan kiitos, alkuperäisten pelien psyykkiset puolijumalat nerfattiin takas maan pinnalle. Mutta se vaati yli 25 vuotta ja melkein 900 taskuhirviötä, ennen kuin Pokemon uskalsi oikeasti muuttaa sarjan kaavaa. Tervetuloa seuraavaan meikän arvostelu, esittely, valittelu, en mä tiedä mikä tää video on, Pokemon Legends Arkeuksesta. Seuraava tälleen käsiteltävä peli on muuten täysin teidän käsissä, koska se valikoituu tän videon suosituimman kommentin mukaan. Mitään rajoituksia ei käytännössä oo, kunhan se on jotenkin niinku inhimillisesti saatavissa, eikä mun tarvitse laittaa mitään 300 euroonkin huutonettiin. Mahdollisesti voin myös striimata koko sen pelaamisvaiheen tälle kanavalle, joten ei muuta kuin ehdottelemaan tonne kommentteihin. Mä en usko, että tätä videota katsoo kukaan, joka ei tietäisi, miten Pokemon-pelit toimii, mutta otetaan nyt alkuun varmuuden vuoksi nopea pikakertaus. Taskuhirviöiden maailmaa asuttaa eläinten sijasta eri elementtityyppejä edustavat söpöt, coolit, pelottavat ja suorastaan oudot mörköllit. Ihmiskunta on keksinyt vempeli, joka pystyy nappaamaan ja pitämään näitä otuksia sisällään. Pokepallon. Niinpä käytännössä jokainen asukas omistaa ainakin jonkun Pokemonin. Joillekin nämä on seuralaisia, toisille työapulaisia. Pelaajan tehtävä on yleensä vangita näitä luonnosta ja lähettää näitä taistelemaan toisia Pokemoneja vastaan. National Geographicissa tätä kutsutaan laittomaksi salametsästämiseksi ja orjuuttamiseksi, mutta Pokemon-maailmassa se on kouluttamista, koska sadistiset ja masokistiset Pokemonit tykkää iskeä toisiaan kuoleman kynnykselle. Ehkä parempi, jos tätä ei kyseenalaista. Sarjan edelliset osat, Switchille tulleet Sword ja Shield, oli lähes kaikkien fanien mielestä liian helppoja, tosi rumia ja täysin persoonattomia pökäleitä. Mä ite vihasin oikein antaumuksella näitä avoimia alueita. Tässä pelissä oli muutama tällainen kohta, jossa maailma aukesi ja sä sait kokea, kun olisit itse Pokemon-maailmassa seikkailemassa. Todellisuudessa nämä oli kohtuullisen pieniä alueita jostain kuudesta polkynestä kasvatuilla puilla ja Pokemoneilla, jotka hyppi silmille vasta 5 metrin etäisyydellä. Mikä siis voisi edes mennä pieleen, kun Game Freak ilmoitti niiden seuraavan Pokemon-pelin poikkeavan tyypillisestä kaavasta ja rakentuvan kokonaan just näiden avoimien alueiden pohjalle? Vittu. No vastaus ei luojan kiitos ollut kaikki. Pokemon Legends Arceus yrittää vihdoin olla se peli, josta me kaikki unelmoitiin lapsena. Tai en mä tiedä millaisia Pokemon-unelmia teillä on ollut, enkä rehellisesti sanottuna varmaan halukkaat tietää. Mutta ainakin itse olisin pienenä hylännyt vaikka omat vanhempani, jos olisin päässyt seikkailemaan avoimeen 3D-Pokemon-maailmaan. Täällä Pokemonit lentää, laiduntaa ja makoilee täysin vapaana. Tai siis käytännössähän nää kävelee ympyrää, mutta tuntuma on ihan eri kuin vanhemmissa peleissä, joissa joitain oniksin kokoisia kivimörköjä vaan yllättäen hyökkäs kimppuun jonkun puun takaa tai matalasta ruohikosta. Nopeasti tehdään selväksi, että nyt eletään Pokemonien maailmassa. Taistelut ei ala, kun johonkin Pokemoniin sattuu törmäämään. Ne alkaa, jos pelaaja päättää heittää oman Pokemoninsa taisteluun. Mutta kukaan ei estä, etteikö villejä Pokemoneja voisi vaan juosta karkuun. Eikä sekään tarkoita vaan RNG:hen perustavaa napinpainallusta, vaan pelaaja joutuu kirjaimellisesti juoksemaan karkuun samalla, kun kärttyinen Pokemon yrittää parhaansa mukaan tehdä siitä lounasta. Sinänsä loogista ja oikeasti ihan mukavan immersiivistä. Mörrimyykyt on varustettu alkeellisella tekoälyllä, mikä saa ne juoksemaan herkkujen perään, kuuntelemaan lajitovereita ja reagoimaan pelaajaan. Toki mitään syvää roolipelimekaniikkaa ei kannata odottaa. Osa käy päälle, osa juoksee karkuun, nössöt, ja osaa ei vaan kiinnosta. Oli kyse millaisesta tahansa, paras tapa pyydystää kyseinen otus on hiippailla korkeita ruohaa pitkin sen perseeseen ja ladata pallo kunnon kaarella takaraivoon. Kunnon kolautus kuuluu kauas asti ja parhaillaan otus jää palloon ilman minkäänlaista vastarintaa. Ei tosin kannata olettaa niiden ottavan pyydystysyritystä kauhean lämpimästi vastaan, jos ne ei jääkää siihen palloon. Sinne tänne on myös ripoltettu punaisilla pahissilmillä varustettuja alfa-pokemoneja. Käytännössä nää ei ero meistä B-toista mitenkään, paitsi että ne on vähän isompia ja vihaisemman näköisiä. Ja onhan ne myös aika iso levelisiä, joka tekee niiden kohtamista usein aika kuumottavaa. Tai sitten voi olla niinku meitsi ja nakkaa heti pelin alussa itelleen 40-levelisen alfa-Stantlerin ekalla pokepallolla.
koska mä voin. Nämä alfat on tavallaan kiehtova lisäys, mutta samaan aikaan tällaisten nappaaminen tekee pelistä turhankin helppoa. Tämä peli ei ole muutenkaan mitenkään mahdottoman vaikea, eikä tilannetta ainakaan helpota se, kun yhtäkkiä sun tiimi onkin grindaamatta 30 leveliä ja muita villejä otuksia korkeammalla. Välillä tuntuu myös tosi tyhmältä kehittää jotain aikaisemmin pyydystettyä Pokemonia, todetakseen vaan myöhemmin, että hei, olisin voinut pyydystää sen ylimmän muodon alfana hetken myöhemmin, ja se olisi ollut silti isompi levelinen. Mutta vaikea mun on sanoa, että miten tämän mekaniikan tasapainottaisi. Tässä pelissä on ihan älyttömän vähän taisteluta muita kouluttajia vastaan, ja nekin tuntuu hiukan väkisin väännetyltä. Kouluttajien tekosyyt taistella on luokkaa, hei Luke, en ole nähnyt sun Pikachua nyt 2 tuntiin, niin voitaisko taistella? Joten nämä alfat on varmasti osittain tehty korvaamaan muiden kouluttajien puutetta. Ja nyt kun päästiin näistä taistelusta puhumaan, niin iskuille on lisätty Agile ja Strong-tyylit. Lyhyesti sanottuna, Agile-tyylin isku ei ole niin napakka, mutta seuraava oma vuoro tulee hiukan nopeammin. Ja Strong-tyylillä puolestaan jyttyä löytyy, mutta siinä usein luovuttaa oman seuraavan vuoronsa. Nyt Pokemonit voi muutenkin hyökätä useita kertoja peräkkäin, jos ne vaan sattuu olemaan tarpeeksi nopeita. Tää kuulostaa isoltakin muutokselta, mutta todellisuudessa vaikutus jäi aika pieneksi. Tai ainakin siltä se tuntui. Eihän näitä ole käytännössä päässyt edes testaamaan, kun käyttötilanteet on hiukan poissa olevia, kuten äsken kerkesin manata. No mikä sitten ei ole uudistunut? Ainakin tämä maailma. Peli lähtee käyntiin silleen, että Jumala itse, Arkeus, lähettää pelaajan menneisyyteen muinaiselle Hisui-alueelle, jota myöhemmin aletaan kutsua 4. sukupolvesta tutuksi Sinohiksi. Paikkojen samat nimet on kuitenkin ainut yhdistävä tekijä myöhemmän Sinohin kanssa, koska koko saarelta löytyy tässä vaiheessa käytännössä vaan keravaa muistuttava mettäkylä ja pari pientä hökkeliä. Arkeus antaa pelaajalle pyhän tehtävän pelastaa saari villiytyneiltä Pokemoneilta. Tai en mä oikeesti muista, että mitä se pelaajalle sanoo. Mulla loppui motivaatio tämän aivan järkyttävän uuvuttavan tarinan lukemiseen jo tässä kohtaa. Se on musta jotenkin ihan absurdia, ettei 120 miljardia tuottanut sarjaa vieläkään keksinyt, että nää kohtaukset vois vaikka ääninäytellä. Jopa minä jaksan lukea nää kässärit teille ääneen. Tilannetta pahentaa entisestään se, että nämä hahmot puhuu aivan hittin paljon. Varsinkin pelin alkupuolella tulee varmaan parikymmentä minuuttia kestäviä kohtauksia, missä hahmot ei tee mitään muuta kuin pölöttää. En tiedä, onko tämä joku tekijätiimin mielenosoitus nykynuorten huonolle lukutaidolle, mutta en tosiaan tiedä, kenen mielestä tämä oli hyvä idea. Varmaan jokainen kyläläinen haluaa esitellä pelaajalle jotain uusia sandaaleita ja kertoa säästä. Samaan aikaan, kun mun ADHD-aivot harkitsee itsemurhaa. Ikävä kyllä myös sivutehtävät on suurilta osin aika aivokuolleita. Ja kun mä sanon aika aivokuolleita, niin tarkoitan, että ihan v*** tyhmiä. Mä jouduin muun muassa kehittämään itselleni 100-levelisen Wurplen, että pääsin yhden haasteen läpi. Siinä kohtaa, kun mä luin netistä, että 100-prossainen läpäisy vaatisi vastaavien haasteiden läpäisy vielä jokaisella muullakin pelin Pokemonilla, niin loppu tämän pelin pelaaminen aika äkäseen. Koska tarina ja sivutehtävät on aika köyhiä, pelaaminen ja hauskuus rakentuu aika lailla täysin seikkailuja pyydystämisen ympärille. Tai siis täysin. Tässä ei ole mitään perinteisiä saleja tai pokeliikaa odottelemassa. Ja kuten jo aikaisemmin mainitsin, niin onneksi se sentään toimii mainiosti. Mutta senkään kehyminen ei kyllä mene läpi ilman paria muttaa. Ensinnäkin näitä Pokemoneja on musta vaan yksinkertaisesti liian vähän. Game Freak on jaksanut korjata tähän maailmaan vähän vajaa 250 eliötä. Onhan sekin paljon, mutta kun sitä vähentää legendaariset ja muuten vaan harvinaiset Pokemonit, niin samoihin otoksiin törmää aivan liian usein. Hisui on jaettu 5 isoon seikkailtavaan alueeseen, joita olisi tavallaan kiva tutkia, mutta muutamaa nurkkaa lukuun ottamatta Pokemonit toistaa niin paljon itseään, ettei tää ole oikeastaan niin palkitsevaa kuin mitä se voisi olla. Ja sen toisen ongelman te oottekin jo nähnyt koko ajan. Mä en haluaisi olla mikään grafiikasta kitisiä, mutta kyllähän tää nyt näyttää aika avuttomalta. Maatekstuurit muistuttaa lähinnä jotain korkeatasosta PlayStation 1-peliä, ja nää puut on varmaan kuollut jo 70-luvulla. Ja tästä huolimatta kaikki pomppaa ruudulle vasta tosi lähellä pelaajaa. Ja silloinkin animaatiot muistuttaa lähinnä jotain robottitanssia. Mä oon aina sanonut, ettei huonot grafiikat voi pilata hyvää peliä, mutta tää alkaa olemaan eka kerta, kun mä kiistän omaa väitettäni. Breath of the Wild oli eka Switchin peli, se tuli yli 5 vuotta ennen tätä.
miten Game Freak ei saanut grafiikkoja ees tollaselle tasolle, ettei ne aktiivisesti häiritsisi pelikokemusta. Ja miettikää, miten mahtava kokemus tää olisi, jos tässä olisi PlayStation 5 tai Series X-tasoiset grafiikat. Mutta se nyt tietysti menee jo toiveajatteluksi. Muutamalla paikalla on sentään ihan siisti idea, kuten tällä haaksirikkoutuneella laivalla, mutta Switchin heikot tehot ja vielä heikompi toteutus tekee tästä aika unohdettavan kokemuksen. Sitä on myös aika vaikea kiistää, että tämä maailma on aivan liian autio. Voisin melkein lyödä vetoa, että löydän toisen ihmisen miinus 30 asteen pakkasesta keskiyöllä pilkkimästä nopeampaa kuin täältä. Kivoja ja tunnistettavia luonnonmuodostelmia kyllä löytyy, mutta eihän nää nyt korvaa mitään. Sään ja vuorokauden vaihtelutkin ei ole nykypäivänä enää mikään siisti ominaisuus. Välillä maailmalle kyllä ilmestyy kuitenkin hetkellisiä madonreikiä, mitkä on täynnä arvokasta kamaa ja vahvoja pokemoneja. Nää on sentään ees jotain. Loppuun voisin heittää muutaman huomion, joista en nyt ole jaksanut erikseen lähteä sen suuremmin puhumaan. Maailmasta löytyy kaikennäköisiä yrttejä, terveysruokoja ja mineraaleja. Näistä voi leiristä sitten craftata eri tavaroita, kuten potioneja tai pokepalloja, joita muuten on muutamia erilaisia eri käyttötarkoituksiin. Tää on muuten kivaa, mutta eri tavaroita voi kantaa mukana vaan rajatun määrän, joka alkoi ainakin alkupelissä ajoittain näkymään meikän otsasuonen koossa. Onneksi muodikkaan vyölaukun kokoa voi kasvattaa, ja ainakin mun in-game-rahat upposi melkein kokonaan siihen. Kustomisointihin koskin käytännössä vasta, kun laukku alkoi tuntua pohjattomalta. Ja ettei nyt ihan masisteluksi menisi, niin puhutaan nyt hetki vielä musiikista. Tän sarjan peleissä ei yleensäkään oo puutetta ikonisista biiseistä, mutta tän korkeampi tuotantolaatu nostaa tasoa entisestään. Teemoja on kehitetty tyhjästä, mutta elementtejä on otettu myös Diamondista ja Pearlista, joka tietty saa tällaisen veteraanisedän innostumaan. Näistä kyllä isot peukut multa. Varmaan on käynyt selväksi, että mun kokonaisarvio tästä pelistä voisi mennä ihan mihin suuntaan tahansa. Tää uudisti sarjan kertaheitolla ja toi mukanaan paljon hyvää. Seikkailu tuntuu tosi aidolta ja jännittävältä. Kaikki on paljon käsin kosketeltavampaa kuin sarjan aikaisemmissa peleissä. Ja mä tykkään siitä. Mutta samaan aikaan tästä puuttuu hiominen oikeastaan kaikkialta. Tarina ei viihdytä, ääninäyttely loistaa poissaolollaan, maailma on tyhjä, pokemoneja on aivan liian vähän ja kaikki vieläpä näyttää kamalalta. Isoimpana mieleen jääkin lähinnä missattu potentiaali. Tää peli olisi voinut olla samanlainen ikoninen klassikko kuin sarjan ekat pelit. Kykenevempien ja enemmän vaivaa näkevien tekijöiden käsissä tää olisi jopa voinut olla yksi kaikkien oikein parhaista peleistä. Nyt tää ei vaan oo sitä. Ei tää varsinaisesti huonokaan peli oo, ite kiupotin tähän jotain 80 tuntia. Varmaan 40 niistä ei ollut sen arvosia, mutta sekin tarkoittaisi, että tässä olisi 40 tuntia laatupelaamista. Joten kyllä tätä saatte ostaa. Tää peli osaa olla viihdyttävä, mutta niin kuin moni muukin peli tänä vuonna, tää jäi lopulta vähän kädenlämpöiseksi. Toivottavasti me nähtäis se tän ansaitsema hionta ja rakkaus sitten sarjan seuraavissa peleissä, jotka Game Freak julkaisee jo tämän vuoden puolella. No, mä voin jo melkein arvata, että miten tässä käy. Huoh.